Moikka! Mä oon Riikka ja sä oot löytänyt tänne mun palasiaarjestamme Neule-kanavalle. Mä yleensä esittelen valmiit ja keskeiräiset työt, mutta tällä kertaa katsotaan vaan yhdet sukat, joiden ohjeen mä oon julkaissut Ravelry. Eli nämä on sisusukat ja näin enää on mulla, vaan nämä on mennyt tuonne Sulosopi-lankojen mukana Ouluun Putiikki-Kirkkokadulle. Tai kuulinkin tuossa, että siitä on tulossa Boutique Frilla, eli kun tämä video julkaistaan, niin se on sitten Boutique Frilla nimellä Oulussa. Ja mä oon langat saanut näihin sukkiin, ja sen takia mä vähän niin kuin antoinkin ne takaisin sinne Annille, että voi sitten myyä lankojen mukana sitä ohjetta. Mutta tämä ohje löytyy Ravelrystä kanssa. Mä laitan tähän videon päälle kuvia ja videoita näistä sukista, niin näette sitten, että mitkä nämä on. Mutta näissä on tosiaan lankana tämmöistä sulovuulin lankaa. Tässä on siis merinoa ja villaa. Ja tää on tämmönen kuin sukkapuffet. Eli tässä on 5 minivyyhtiä. Ja tän setin sävy on iltatuuli, joka mulla on. Eli tässä on tämmöisiä violetin ja sinisen sävyjä. Ja tää on tämmöistä perusohutta sukkalankaa, eli saasakramassa on 400 metriä. Ja tässä on nämä värit, joita mä käytin niihin sukkiin. Eli 5 eri väriä, 20 grammaa riittää. No mallisukat on koko 2, mutta ihan hyvin näistä langoista saat neulottua sitten sen isomman koonkin. Eli siinä on 3 eri kokoa ja tulee suunnilleen semmoisesta 3-5 nelikakkosen sukat sillä ohjeella. Ja mä neuloin noihin sukkiin toisen nämä kapiat rajat, eli yhden kerroksen rajat, ja toiseen sitten tommoset vähän leviämmät rajat. Ja ohjeessa neuvotaan molemmista, että miten sä saat siitä kerroksen vaihtumiskohdasta siistin. Ja ne rajathan voi tehdä useammallakin entä 3 värillä, mutta suosittelen, että tekee niinku 3 vaaleammalla värillä ne rajat, ja kantapää ja käre sitten tummemmilla väreillä. Ja niihin varmasti riittäisi silleenkin, että tekee vain yhdellä värillä ne resorin kantapään ja kären, mutta mä halusin nyt tehdä silleen, että se kantapää oli eri värinen kärki ja se resori. Ja 2,25 mm puikoilla mä oon neulonut, niin kuin mä aina neulon nuo ohuet sukat. Ja tosiaan ne painaa semmosen suunnilleen 70 grammaa ja ne on kokoa 38-39. Eli ihan hyvin riittää semmosen reilu 40 sukkaankin niinku tämmönen yksi setti. Ja tää ohje löytyy nyt tosiaan Ravelrystä, eli sisusukat. Mä linkkaan sen ohjeen tähän videon alle. Ja lisäksi jos sä haluat ostaa langat tähän ja sen ohjeen, niin se löytyy sitten tuolta Oulusta Boutique Frillasta, eli Sulosopin lankojen luota. Oli kyllä kiva neulua pitkästä aikaa tämmöstä raitasukkaa. Ja sitten jotenkin oli kiva miettiä, että miten mä laitan ne värit. Eka mietin hirveän, että jos mä laittaisinkin niinku sinisellä niinku tehosteväreiksi ja tekisin näistä punaisista rajat. Sitten mä mietin kaikkia muitakin, mutta sitten lopulta päädyin siihen, että kivempi, että nämä tummat on siinä kädessä ja kantapäässä just. Ja sitten tietenkin resorissa ja sitten nämä vaaliat on niitä raitavärejä. Eli tämmöiset sisusukat mä oon suunnitellut tässä tämän vuoden alussa ja nyt niiden ohjeet tosiaan löytyy Ravelrystä. Joten jos sua kiinnostaa tämmönen raitasukkien ohje ja se, että miten sä saat nuo raidan vaihtumiskohdat siistiksi, niin käypä Ravelrystä ostamassa se ohje. Kiitos kun olit siellä ja ihanaa maaliskuun jatkoa. Nähdään taas, moi moi!